oleva prosessi. Ja voidaan todeta, että perustana on siis Kristuksen työ, eli veri. Ja sitten se on tapahtunut ja parasta aikaa tapahtuvaa pyhitystä suorittaa siis Pyhä Henki, jonka temppeli me olemme. Paavali kuvaa sitä muun muassa hengessä vaeltamisena ja hengen hedelmän kasvuna. Ja tämä on haastava siis. Mehän mielellään helluntalaiset olemme tunnettuja siitä, että me riemuitaan ja me anotaan armolahjoja. Ja ajatellaan, että ne osoittaa sitä, kuinka hengellisiä ja pyhittyneitä me olemme, mutta ei se näin ole. Nehän on lahjoja, vaan sen meidän hengellisen elämän tason määrittää se, että kuinka hyvin tuo hengen hedelmä meidän keskuudessamme kasvaa. Armolahjat on tarkoitettu seurakunnan rakentamiseen ja samoin tietysti hengen hedelmä on yksilöllinen. Sen pitäisi olla meissä kaikissa kasvamassa ja siinähän on sitten tuo rakkaus se keskeinen vaikutin. Rakkaus, ilo, rauha ja niin edelleen. Eli vaellamme hengessä, elämme hengessä ja hengen hedelmä meissä kasvaa. No sitten voisi sanoa näinkin, että ihan vain viittaamalla roomalaiskirjeen 12 ja 1, että tämä pyhitys on tietoista, vapaaehtoista erottautumista Jumalalle erityiseen tarkoitukseen. Se on siis tahdon ratkaisu, tahdon pyhittyä. Älkääkä mukautuko tämän maailmanajan menon mukaan, vaan antakaa itsenäsi ruumiille Jumalalle elävänä otollisena uhrina. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksen. Eli siis me vaan niin kuin tahdomme, me päätämme, me sanomme Jumalalle, että minä tahdon pyhittyä. Ja Jumalalla on sitten keinot, ja kuinka Jumala sitten pyhittää. No meillähän on Raamatussa esimerkiksi, muistatte kun Mooses näki sen palavan orjantappura pensaan, ja hän lähestyi sitä, niin mitä hänelle Jumala sanoi? Riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa olet, on pyhä. Ilmestysmaja oli pyhä. Salomon temppeli oli pyhä. Ja Uuden liiton temppelikin on pyhä. Eli toisin sanoen Herran kaikkivaltiaan Jumalan läsnäolo tekee paikasta pyhän. Toisin sanoen, toisilla sanoilla, minne Herra Jumala tulee, sinne tulee myös hänen pyhyytensä. Se on aika loogista. Hän on pyhä Jumala. Ja nyt muistetaan sitten, että kun me olemme Pyhän Hengen temppeli ja sen tiedostamme, niin me olemme pyhiä. Ja sitten voisi niin kuin tätä, että kuka meillä on esimerkkinä, kun tämähän on siis tavoitteellinen tavoite, päämäärä, niin kuka on sitten meille esimerkkinä? Ja tietysti Kristus, Jeesus Kristus itse. Eli voisi sanoa pyhityksestä niin, että se on Kristuksen kaltaiseksi kasvamista. Se olisi yksi asia havainnoitavaksi. Se on Kristuksen veren kautta saavutettu asema. Se on uskon elämän kasvua meissä. Ja se on Kristusyhteyden kehittymistä meissä. Siis jatkuva prosessi, siis tulla läheisemmäksi ja läheisemmäksi, tuo Jeesus-yhteys. Ja sitä ei tapahdu, jos niin kuin Unto tuossa sanoi, että ei hyvänen aika. Kuinka ne 2 niistä 3, jotka ei Raamattua lue edes kertaa viikossa, niin kuinka se Kristusyhteys säilyy? Kun Jumalahan on lahjoittanut meille siis sanansa, kirjoitetun sanan, ja poikansa. 2 välinettä tai 2 valtavaa todistusta siitä, että Jumala todella on tehnyt kaiken meille valmiiksi ja mahdolliseksi. Ja huomataan se, että kun me katsomme, miten Jeesus pyhänä, niin mitä se Jeesuksen pyhyys oli. Se oli palvelevaa, niin sanottua palvelevaa pyhyyttä.
hän siis palveli. Se oli pyhyyttä. Pyhyys on eräässä mielessä sitä, että me palvelemme hengen voimassa toinen toisiamme. Eli siis voisi sitten määritellä näin, että pyhitys on Jeesuksen vaikuttamaa lähimmäisen palvelemista, ei ulkoista Kristuksen jäljittelyä. Jos hienosti sanoo, niin se ei ole siis imitatio Christi, eli ei Jeesuksen ulkoista jäljittelemistä, vaan sisäistä yhteyttä Jeesuksen kanssa. Eli emme jäljittele siinä mielessä ulkoisesti Jeesusta, vaan tunnemme niin tätä sisäistä yhteyttä hänen kanssaan ja sen kautta siis Kristuksen kaltaiseksi, se on eri asia, tulla enemmän ja enemmän hänen kaltaisekseen. Nimenomaan työssä, toiminnassa, kuinka me kohtelemme toinen toisiamme. Yhteen aikaan oli voimakkaasti sellainen liike kuin, että what would Jesus do? Eli mitä Jeesus tekisi tässä tilanteessa. Oli oikein sellaisia rannemerkkejä ja taisi olla teepaitojakin ja niin edelleen. Eli mitä Jeesus tekisi, kuinka Jeesus toimisi. Ja tämä on meille aika haasteellista tänä päivänä, kun kuinka paljon me menemme niiden tykö, jotka todellista apua tuossa tarvitsisivat, ovat jatkuvasti siinä tarpeessa. Oli kodittomien yö muun muassa. Eli kyllä näitä, jos meidän kotimme olisivat avoinna, niin kyllä näitä majoitettavia olisi varmaan, en tiedä kuinka Heinolassa, mutta tuolla pääkaupunkiseudulla ainakin. Että siellä kun one way vuosina, kun töissä oli, niin siellä kun meni tietylle alueelle ja koputteli roskalaatikkoon, niin että pääsisi, niin kyllä se kansi aika monessa paikassa aukeni, että aivan totta, se on järkyttävää. Talvella niin siellä elää siis ihmisiä, majoittuu, ettei ihan, on siellä pikkuisen lämpöisempi varmaan kuin ihan kadulla. Mutta näin. Ja huomataan sekin, että pyhitys meissä, niin se on Jumalan teko, joka tapahtuu hänen kehoittavien sanojensa kautta. Eli Jumalan sanahan kehoittaa meitä, niin kuin me luimme tuosta Vuorisaarnasta jo, että siis se valtava, että siis rakastakaa niitä, jotka teitä vainoavat ja niin edelleen. Ja vastakohtana, niin kuin muistamme, niin se on aikamoinen haaste, että meidän tulisi toimia toisin siis kuin publikaanit. Koska Jeesus sanoi, että publikaanikin tekee niin. Ja meidän tulisi erottautua siitä joukosta. Ja tämä on kyllä yksi sellainen, täytyy tunnustaa, että kun katselee omaa elämäänsä, niin alkaa hieman niin kuin ahdistaa ja armo kelpaa. Koska mä en halua sinne lainalle mennä. Se on raskasta olla siellä ihan niin kuin Kai Antturi totesi, kun hän oli siinä samassa lentokoneessa, sen sanoi, kukas se oli se lakimies sieltä, tämä iso pitkä, joka vaihtoi, kirjoittanut paljon kirjojakin. Kerta kaikkiaan nuo nimet häviää, niin no. Mutta kuitenkin, siis hän oli vapaakirkollinen ja pitkä iso mies. Ja oli sitten tulossa Kuopiosta tai jostakin ja seisoivat siinä käytävällä peräjälkeen, niin hän kaatui sitten Antturin päälle ja Antturi totesi, että oli raskasta olla lain alla, kun hän oli vähän joskus lakihenkinen saarnamies ja kirjoittaa. Oli raskasta olla lain alla. En vaan muista, mikä hänen nimensä pitäisi. No jos se sieltä tulee, niin tällä tavalla. Eli siis meidän tulisi olla uskossa kuuliaisia Jumalan pyhitystyölle, uskon kuuliaisuus. Siis kun me uskomme ja me luemme Jumalan sanaa, niin me toimisimme sen mukaan.
Ja juuri täällä esimerkiksi sanotaan nyt, Unto toi esille seurakunnan työtä, niin kuinka paljon me, kun me ajattelemme, niin sehän vaatii varoja esimerkiksi. Niin, tosin eihän koskaan siis voi sanoa näin, että varat seuraavat aina jumalallista näkyä. Siis Jumalan valtakunnan työ ei mene koskaan euro edellä, vaan se menee siten, että kun meillä on taivaallinen näky, niin eurot seuraavat sitä, kun me täytämme sitä Jumalan tahdon mukaista näkyä tai tehtävää, mikä seurakunnalle on annettu. Niin kyllä euro juoksee perässä, ne tulevat jostakin vain ihmeen tavalla. Eli siis tätä se on se pyhitys ja Jumala siis pyhittää siten, että hän tulee läsnä, hän tulee tähänkin tilaisuuteen ja pyhittää siten, eli se ei ole siis tunne, vaan se on vain tietoisuus siitä, että hei, olemme pyhällä paikalla, koska Jumala on täällä. Henkensä ja sanansa kautta näin me uskomme. Vai uskommeko? Amen, näin pitäisi olla. Ihan se, kun me tulemme Jeesuksen nimeen koolle, niin ja jälleen tässä on se, että ettekö tiedä, Paavali kirjoittaa ensimmäisessä korintolaiskirjeessä sen 3. luvussa, jakeet 16-17, ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli ja että Jumalan henki asuu teissä. Jos joku turmelee Jumalan temppelin, on Jumala turmeleva hänet, sillä Jumalan temppeli on pyhä ja sellaisia te olette. Ja kun me tiedämme, jos me olemme Raamattua lukenut, me tiedämme, että minkälainen seurakunta Korintto oli, niin me sanoisimme, että hyvänen aika ei lainkaan niin kuin mittoja täyttävä. Kun tultiin leivänmurtokokoukseenkin, niin osa porukasta mässäili ja osa oli kännissä. Ja siitä huolimatta, kun Paavali aloittaa sen kirjeensä, niin hyvänen aika me hämmästymme, että Paavali, Kristuksen Jeesuksen kutsuttu apostoli Jumalan tahdosta ja veli Soostenees, Korintossa olevalle Jumalan seurakunnalle, Kristuksessa Jeesuksessa pyhitetyille, jotka ovat kutsutut ja pyhät, ja kaikille, jotka avuksi huutavat meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimeä kaikissa paikkakunnissa, niin omissaan kuin meidänkin. Näin hän aloittaa tuon kirjeen, siis pyhille. Ja kuitenkin sitten kun mennään lukuluvulta eteenpäin, niin paljastuukin, että hyvänen aika. Siellä joku pitää isänsä vaimoa ja leivänmurtokäyttäytyminen on sellaista kuin on. Niin kuitenkin ei Jumala, ja tässä tämä, että Jumala on turmeleva hänet, sillä Jumalan temppeli on pyhä ja sellaisia te olette. Eli nyt jää niin kuin vain meidän päätettäväksemme, että uskommeko tämän. Koska niin vajavaiselta, kun te katselette seurakuntaa, niin te ajattelette, että aika lailla vajavainen joukkohan tämä on. Ja niin kuin totta onkin, niin tämähän seurakunnan tulisikin olla nimenomaan selkeästi syntisten sairaala, eikä pyhimysten museo, jossa ollaan todella siis siellä niin kuin seinäkuvana, että sormista tippuu, ollaan niin pyhiä ja niin vanhurskaita ja pyhiä, että tavallinen syntinen ihminen kiertää kaukaa, kun oikein pyhyys niin kuin tökkää, ettei tuota lähellä. Kun Jeesuksen pyhyys taas oli sitä, että hänen pyhyytensä imaisi niin kuin syntiset lähelle. Juopot ja prostituoidut, aviorikkojat ja veronkerääjät ja niin edelleen. Hän oli syntisten ystävänä tunnettu. Niin meidät tunnetaan sellaisina, että me moralisoimme kaikkia, ammumme pyhyydessämme Jumalan tuomion sanalla kaikkea sitä, mitä liikkuu vähän eri suuntaan kuin me. Ja näin ei saisi olla, ystävät, vaan se pyhyys niin kuin tulla todella, että me palvelemme nimenomaan niitä, joita kukaan muu ei palvele. Niitä rökäleitä,
Mutta kun mennään Luukkaan evankeliumin 15. luku, niin mieluummin meillä on se vanhemman veljen syndrooma. Et kun joskus näemme, että Jumala siunaakin niitä roskalaatikkoihmisiä enemmän kuin meitä, kun he tulevat isän luokse. Niin isä juoksee oikein vastaan ja siunaa. Ja psalmithan paljastaa monessa kohtaa sen, että Daavidkin ihmettelee ja muutkin psalmien kirjoittajat, kuis tämä nyt oikein Herra menee. Kun vanhurskas kärsii ja nuo jumalattomat tuossa menestyy ja porskuttaa. Että kannattaisi olla niin kuin raadollisesti rehellinen siinä tilannearviossa, minkä me teemme seurakunnan tilasta. Ja sitten tehdä parannusta, että siis me olemme pyhiä, vajavaisia kuitenkin, kun katsomme toisiamme, mutta muistetaan, että Kristuksen veren hinta on jokainen, joka täällä istuu. Ja Pyhä Henki ei, sitten siis näistähän me teemme niin valtavan vaikeita asioita, että no oletko täytetty hengellä? Ja sitten seuraa, jos sanoo, että olen, niin sitten se perihelluntalainen kysymys on se, että no puhutko kielillä? Ja jos vastaus on, että ei, niin no joo, jätänpä sanomatta. Niin, kun emme kuitenkaan voida ihan välttämättä sanoa niin, että tämä kielillä puhuminen olisi niin kuin merkki, se välttämätön merkki siitä Pyhän Hengen kasteesta. Vaan kyllä mä mieluummin sanoisin niin, että se näkyy siinä, että hei, kuinka palvelualttiita me olemme. Menemään sinne, minne kukaan muu ei ole mennyt. Mutta jätetään se nyt siitä. Tästä olisi paljonkin hyvinkin hauskojakin asioita, tarinoita kerrottavana, mutta jätetään ne omaan arvoonsa. No sitten, mitä on ne pyhityksen keinot? No ensimmäinen tietysti on, että tuntisimme Kristuksen, Jeesuksen. Mitä enemmän tunnemme häntä, niin sitä paremmin tunnemme itsemme. Ei ole tarpeen mennä millekään itsevalmennus- tai tällaiselle opetuskurssille, vaan peilata Jumalan sanaan itseään. Ja tätä kautta löytää ja tuntea Kristus. Pyhitä, Jeesus rukoili näin, että Johanneksen evankeliumissa, pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Ja niin edelleen. Eli jälleen kerran mennään sen Raamatun tärkeyteen, Jumalan sanan tärkeyteen tässä Kristuksen tuntemisessa ja sen kautta itsensä tuntemisessa. Mitä paremmin tunnet Kristuksen, sen paremmin tunnet itsesi. Ja tulemme siitä tietoiseksi, ei teoriassa vaan käytännössä, että kuinka paljon me häntä tarvitsemme. Se on siis yksi väline, keino. Ja tähän liittyy sitten niin kuin jo niin tämä Raamatun lukeminen, opiskelu. Ihan siinä mielessä, että syytä kenties jos pikkusen tuonne tulevaisuuteen ja siihen vainottuun seurakuntaankin, mikä tässä on, niin opetella ihan pätkiä ulkoa. Muistaa se, että siellä on muun muassa mainittu Raamatussa 365 kertaa Jumala sanoo meille, että älä pelkää. Siis jokaiselle päivälle oma kehoituksensa, älä pelkää. Ja kuinka paljon uskovat tänä päivänä pelkäävätkään. Pelkäävät sitä, että sota alkaa ja niin edelleen. Ja kun se tulee, jos se tulee. Me emme sille voi mitään, ja se minun pelkoni ja huolehtimiseni, niin se ei muuta sitä miksikään. Muuta kuin tekee vain elämän niin kuin hankalammaksi. Kun ajattelee sitä, että täytyypä mennä tarkistamaan, että onko polttoainetta autossa tarpeeksi, että jos se vaikka ensi yönä alkaa, niin no mihinkä tästä pakenee sitten? Ei mihinkään enää. Eli siis Raamatun lukeminen, opiskelu. Kolmantena keinona on sitten tietysti, tämä järjestyskin voisi olla erilainen, on rukous. Ja rukoushan on nimittäin, niin sehän on keskustelua Jumalan kanssa.
sitäkin kannattaa pysähtyä miettimään, että hei, kenen kanssa me silloin keskustelemme. Hänen kanssaan, joka on luonut kaiken, näkyväisen ja näkymättömän. Saamme kutsua häntä isäksi. Ihan siinä opetetussakin rukouksessa, Isä meidän, joka olet taivaissa. Niin onhan se nyt valtava asia, istua kotona siinä mielituolissa ja keskustella Jumalan kanssa. Ja kun se nimenomaan se spitaalisenkin puhdistuminen alkoi sitä, että korvaa kosketettiin, niin siinä niin kuin vaikutkin korvasta lähtee, niin että me kuulemme Jumalan puheen. Sehän siinä tärkeintä on, että Jumala puhuu. Eikä niin kuin meidän suorituskeskeinen kristillisyys on kääntänyt sen niin, että se rukouselämä on sitten valtaosin sitä, että kun me menemme, niin meillä on niin kuin kaupan puutelista ja pyydämme, että Jumala siunaa tätä ja tätä. Jumala anna tätä ja tätä ja kiitos. Ja se on niin kuin puhelin kiinni ja emme anna Jumalalle aikaa edes vastata. Kun tärkeintä on se, että siinä rukouksessa Jumala puhuu ja me kuulisimme hänen äänensä. Ja muistetaan sitten, että kun me näitä ääniä kuulemme, niin tsekataan se siis sisäiseen maailmaan. Onko Jumala koskaan puhunut sun sisäiseen maailmaan? Kyllä. Niin täytyy aina tarkastaa sitten, että se ei ole ristiriidassa Jumalan ilmoituksen kanssa. Nimittäin kyllä tähän 41 vuoteen kohta alkaa sopia siis sitäkin, että joillekin Jumala on puhunut siitä esimerkiksi, että jätä vaimosi. Tai vaimolle, että eroa miehestäsi. No eihän se nyt voi, eihän Jumala tällaisia asioita voi puhua, koska ne on ristiriidassa hänen sanansa kanssa. Eli tässä jälleen siis rukous yhdistettynä Raamatun tuntemiseen ja lukemiseen. Ja muistetaan sitten myöskin, että ei meidän omatuntomme ole välttämättä Jumalan ääni. Vaikka me olemmekin hengen temppeli, niin ei kuitenkaan tehdä omatunnostamme Jumalaa. Omatunto syyttää ja omatunto, se venyy ja paukkuu niin kuin jenkkipurkka, mutta niin on sillä merkitys tietysti, jos syyttävä omatunto ja tiedämme, että, ja pidetään se tietenkin herkkänä. Että kun teemme syntiä, niin omatunto syyttää ja sen jälkeen vaan alttarille ja tunnustetaan synti. Tässä Uuskin kanssa vähän juteltiin siitä, että nämä on näitä puutteita meidän seurakuntaelämässämme tänään, että emme tee sitä Jaakobin kirjeen ohjeen mukaisesti, että siis tunnustakaa toinen toisillenne syntinne. Ja kuinka siinä onkaan. Siinä yhteydessä tulee sitten lupaus siitäkin, että se vanhurskaan rukous voi paljon. Tunnustakaa toinen toisellenne syntinne, että parantuisitte. Eikö niin? Eihän tänään nyt uskalla enää tunnustaa. Tiedä se juoruaa sen kuitenkin jollekin. Ja näin me ollaan siis, koska se juoruilu ja siihen syyllistyy, ei ainoastaan sisaret, vaan kyllä me veljetkin. Ja se on yksi sellainen synti, joka rikkoo uskovien yhteyttä. Se on yksi, mikä syy-seuraussuhde on se, että enää ei tulla alttarille, koska on niin paljon esimerkkejä, liikaa esimerkkejä siitä, että se on tullutkin myöskin naapurin korviin. Ja näin ei saisi olla. Muista se, hyvä ystävä, jos joku tunnustaa sinulle synnit, sinä julistat ne anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä, niin sinä olet niiden syntien hauta. Ja niitä ei sieltä sen jälkeen kaiveta, koska se rikkoo yhteyden. Se saa vahinkoa aikaan. Ja sitten yksi pyhityksen keino on, ystävät, ja tämä on ikävä asia, on kärsimykset. Kyllä se vaan niin on, että ei automaattisesti, mutta Jumala sallii meille kärsimyksiä sen tähden, että me turvaisimme häneen enemmän ja enemmän. Kun tämä
Että ei se nyt paikkaansa välttämättä aina pidä, että kärsi ihminen kirkkaamman kruunun saat. Mutta kärsimysten keskellä siis me kuitenkin jalostumme, kun meillä on. Ja kärsivä seurakunta, vainotusseurakunta on siitä meille hyvä esimerkki. Siinä mielessä, että siellä missä on vainoja, niin siellä on myöskin herätys menossa tänä päivänä, eikä päinvastoin. Ja meidän keskellämme sitä ei ole, koska meillä on siis se vaarana se, että niin kuin israelilaisille sanottiin, että leivän yltäkylläisyys ja huoleton lepo oli heidän syntinsä. Orpoa ja leskeä he eivät muistaneet. Ja jälleen siis viitataan siihen, että heidän keskuudessaan, siis seurakunnan keskellä, lesket ja orvot. Eli kärsimykset. No Pyhä Henki tietenkin on sitten yksi väline ja keino, joka pyhittää. Pyhä Henki suorittaa meissä työtään, eli niin sanotusti Jumalan myllyt jauhavat. Pyhä Henki muistuttaa, Pyhä Henki johdattaa meitä tietyistä asioista. Ja nimenomaan Pyhän Hengen tehtävä on kirkastaa meille Kristus. Ja häntä katselemalla me muutumme, niin kuin Paavali kirjoittaa. Me saamme peittämättömin kasvoja, ja jälleen viitekohta niin kuin siihen, että mitä me siitä spitaalisesta, hänen puhdistumisestaan luimme. Me saamme peittämättömin kasvoin katsoa häntä, hänen kirkkauttaan. Ja häntä katselemalla me muutumme kirkkaudesta kirkkauteen niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Siis katselkaamme todella Kristuksen kirkkautta. Ja onko meillä se mieli ja ajattelemme, että kun me katsomme toinen toisiamme, niin onko siellä mahdollista nähdä, että hei, Kristuksen elämä heijastuu hänestä niin, että hän on mulle erinomainen peili ja esikuva. Mä muutun, koska mä näen, että hän on muuttunut. Olisiko se mahdollista? Niin silloinhan me olisimme, ja minusta se on, silloinhan me olisimme se joukko, joka yhdessä kilvoittelee kohti Kristuksen kaltaisuutta. Ei niin, että me painamme toisia alas ja ylpeilisimme ja kerskaisimme, me kerskaamme Herrasta. Mutta kuitenkin ymmärrätte ajatuksen. Yhdessä kilvoittelemme kohti Kristuksen kaltaisuutta. Mutta kun Kristus on meille näkymätön siis tällä hetkellä, ellemme myönnä sitä, että hei, hänen elämänsä ja työnsä näkyy meidän lähimmäisissämme, seurakunnan joissakin jäsenissä. Ja sitten jos huomaamme, että joku on joukosta jäämässä, niin me tempaisimme hänetkin mukaan. Ketään ei jätetä. Niin tämähän sitä yhteenkuuluvaisuutta tois, kun otamme sitten, että joo, jotkut on kärsimysten keskellä ja niin edelleen. Koska elämä ei ole tasamittaista. Me olemme samalla tiellä, mutta emme samassa kohtaa. Jotkut ovat päässeet jo sen ylämäen laelle ja lähtevät alamäkeen. Mutta niin kuin Paavali sanoi, niin ketään ei saa jättää. Pääasia on se, että me havaitsemme, että ollaan samalla tiellä. No tietysti sitten usko. Sinällään siis uskon olemukseen liittyy se, että se on pyhityksen keino. Uskohan on myöskin lahja, jonka kautta me voimme toimia, jos Jumala sen armon antaa, että uskon voima, uskon teot ja niin edelleen, ne seuraa, mutta tässä tarkoitan sitä, että usko Kristukseen, joka ilmenee sitten käytännössä nimenomaan, niin on tällainen pyhityksen keino tai väline. Ja viimeisenä mainitsen pyhien yhteys. Tunnemmeko pyhien yhteyttä? Ja tämä on yksi sellainen asia, joka pitäisi meitä huolestuttaa oikeassa mielessä, että mistä johtuu se, että seurakunnasta noin 1/3, kun se on parhaimmillaankin, niin 1/3 vahvuudesta puuttuu.
on se melkein seurakunta kuin seurakunta vapaissa suunnissa. Mistä se johtuu? Ei mulla ole vastauksia, mutta mulla on hankalia kysymyksiä. Enkä mä tietenkään, niin, kun en sinällään kuulu tämän seurakunnan jäsenyyteen, niin jäsenenä, niin enpä tiedä, minkälaisen vastauksen te haette ja saatte. Ja etsittekö yhdessä siihen vastausta? Koska nämä olisivat tärkeitä asioita. Siis kyllä Jumalalla on keinonsa ja hän todennäköisesti tulee käyttämään aika rajusti sitten keinoja, jolla hän ajaa laumansa yhteen. Ja ne on ne vaikeudet ja haasteet ja kärsimykset. Ne saavat meidät lopultakin ymmärtämään sen, että hei, yksin en selviä. En selviä seurakunnasta erillään. Niin kuin luontokin opettaa, että lammaslaumasta, niin siitä jos se yksi lammas jää erilleen, niin se on helppo saalis pedoille. Ja siihenhän nimenomaan huomataan, että se on sielunvihollisen yksi taktiikka on se, saada lauma erilleen, hajalleen. Ja sieltä hän poimii sitten ne heikoimmat, syöttämällä kaiken näköistä valhetta muun muassa seurakunnista. Seurakunnan johdosta, seurakunnan vanhimmista ja niin edelleen. Voi kuinka namikkaita paloja ne on.